No niin, tässä on nyt tää linjavaihi on tehty tämä systeemi tähän näin tämmönen ja tuolla on joo, kuulolaakerit näissä leijamisissa. Nämä on tämmöistä. Mutta täällä yhdessä kattokaa, kun pyörii aivan hienosti. Ja sen on tarjottu sitten ostin tämmösen tämmösen rissapyörän tai tämmösen väkipyörän tuolla koukulla. Eli tommosen nostosilimuka ja se lätkästää tuohon. Porataan reikä, se on täällä valmiita mutterin perjanpalle tehty kilitys on vain kolo tonne. Se vetästään tohon ja sitten vaijeri tulee tuolla. Tähän tein tämmöset tosiaan. Tähän saa tästä auki tämän näin ja että saa sen vaijerin nostaa tuolta välistä tonne. Sitten se laitetaan toi reikä tonne noin ja tämä työnnetään tänne. No, se tulee tohon. Tuosta saa nypätä ja laittaa vaijerin. Tuohon pitää nyt reikä porata sitten tohon. No niin, nyt se on siihen sitten asennettu pultilla kiinni. Sitten nousee tähän pystyyn näin ja vaijerit näiltä alta. Ja se pitäisi sitten nostaa aika korkealle. Toi pitäisi päästä kääntyyn, toista en ole vielä koittanut. Katsotaanpas nyt päästä käytävä vaijerisysteemin kanssa. Tosta ja se tuolta poistuu tuohon. Vaikka tuohon ja pystyy ja tää laitetaan tätä välistä. Jos tää nyt vielä onnistuu, katsotaan, työtään mun vaijeri. Nyt. Oho. Noin. Sitten tämä nappireikä. Tommoinen tuli. Ja nyt vähän kokeillaan vaikka ylöspäin. Vieläkin voi vähän nostaa. Joo, kyllä mä luulen, että se riittävästi nousee. Täällä nousee tää maa tänne päin, mikä on keskellä. Keskellä on monttu tossa. Mutta tommonen se on sitten se.